No niin, terve vaan. Jari tässä kertoo vähän, että millä tavalla noita Etelä-Suomen judon uusia sivuja käytetään ja mitä näppäriä toiminnallisuuksia sieltä löytyy. Mä en hirvittävän paljon ja syvällisesti mene näihin perussivuihin, missä esimerkiksi esitellään tehotiimiä. Täältä löytyy sivu, jossa on kuvia, tekstiä ja linkkejä. Sama homma yhdistyksestä kerrotaan, mitä se on, mitkä säännöt siellä on. Jäsenseurat sivu on siinä mielessä erikoinen, että täältä löydätte alueen seurat ja linkit niihin. Jos siellä on jotain väärin, niin ilmoittakaa vaan alueelle. Täällä löytyy sitten pöytäkirjat, jotka on hyvin helppo tuosta vaan klikkaatte, niin saatte noudan näppäintä, niin saatte napattua sen omalle koneelle tai puhelimeen. Ja yhteyttä voitte ottaa suoraan tuon lomakkeelle. Nuo punaiset pylpyrät tuolla ylänurkassa, vasemmassa ylänurkassa kertoo se, että tämä tieto on pakollinen. Sähköpostissa, että myöskin sitten tallentuu tuonne tietokantaan, josta sitten alueen hallitus ja hallituksen toimihenkilöt voivat käyttää sitä tietoa. Tatamivarastossa löytyy paljon tietoa, mitä se on taustaltaan, mitkä ne määrät on siellä, miten se tilaaminen tapahtuu, ketkä yhteyshenkilöt, mitä hintoja siihen liittyy, miten kuljetukset tapahtuu ja se varsinainen tilaaminen tapahtuu tuon tatamivuokrauslomakkeen kautta. Tässä näette kaikki tiedot on tuolla punaisella pylpyrällä taas merkitty, joka tarkoittaa sitä, että ne on pakollisia, koska nämä tiedot on olennaisia. Yksi semmoinen ominaisuus täällä on, että te voitte kirjoittaa tänne, että 20 punaista, 10 keltaista ja 0 vihreitä. Hops, 0 vihreitä. Tai sitten te voitte ottaa vain osa tai klikata täältä kaikki, jolloin se valitsee sitten kaikki ne tatamit, jolloin ei tarvitse aina miettiä, että montako niitä oli kokonaisuudessa olemassakaan. Alright. Tuo on aika itsessään selvä, siinä ei ole mitään ihmeellistä. Uutisvirta, ainut yksi asia on semmoinen, joka ehkä kannattaa ymmärtää, on se, että ensinnäkin nämä on tägättyjä nämä uutiset, jolla sen te näette täällä, että täällä on ihmisistä yleistä tietoa, kilpailusta ja niin poispäin. Te voitte niitä uutisia lukea ja sitten niistä löytyy linkkejä. Eli jos haluatte lukea sen uutisen, niin klikkaamalla lue lisää linkkiä te pääsette. Eli tuossa mä esimerkiksi nyt näen, että mulla ei pelkästään tuo uutinen tuolla, mutta sitten jos on olemassa semmoinen uutinen, jossa on jotain, eli linkki ulospäin, tässä on YouTubella suora linkki, tai siellä on joku video, niin tämä on hyödyllistä tietoa siitä, että mitä kaikkea tämä uutinen sieltä löytyy. Nyt tässä on uutinen, kerrottu kuka sinne on kirjoittanut, siellä löytyy paljon linkkejä ja sitten kun mä klikkaan uutista, niin klikkaan videota, niin se näyttää sen videon suoraan tässä sivulla. Se näyttää nyt tämän sivun leveydessä, jolloin se on hieman pieni ja puhelimessa voi olla, että ei meinaa saada selvää. Hyvä vinkki on tähän se, että kun klikkaatte tai viette tuon YouTube-logon päälle, niin siihen ilmestyy tuo katso YouTubesta, kun mä klikkaan sitä, niin se aukaisi sitten YouTubeen tämän saman videon, jossa sitten on enemmän lisätietoa siitä, että mistä tästä puhutaan, ketä tässä on ja lisää linkkejä. Hyvä. Yksi semmoinen ehkä hyvä toiminnallisuus on se, että kun klikkaatte sekä joko sanaa tai logoa, niin pääsette aina etusivulle. Ja etusivuna on tuo tapahtumakalenteri, joka on varmasti se hyödyllisin osio koko tässä sivustossa, koska täällä on sitten kaikki ne tapahtumat, mitä Etelä-Suomen judo haluaa suositella. Eli siellä on sekä alueen sisällä tapahtuvia tapahtumia, mutta siellä on myöskin joitakin tapahtumia, jotka on sitten vähän kauempana johtuen siitä syystä, että alue haluaa suositella niitä. Ja tyypillisemmät on esimerkiksi DAN-kokeet. Tuolla on Jyväskylän DAN-koe olemassa ja sitten kesäleirejä ja tämän tyyppisiä kansallisen tason koulutuksia ja niin poispäin, jotka on tärkeä alueen toimijoille ja judokoille. Tästä itse kalenterista, niin ehkä vaikein asia tässä on se, että kun minulla on valittu kuukausi, viikko tai päivä, niin sen perusteella se aina näyttää sekä tämän tapahtumat, että myöskin tämän Excelin viennin ja sitten näiden kalenterikutsujen viennin. Eli mä pääsen eteenpäin kuukausia tosta, mutta jos mä valin viikon, niin sitten mä pääsen viikkoja eteenpäin. Ja se näyttää aina, mitä siellä sisältönä on. Joskus, kun siellä on paljon tapahtumia, se hakee tietokannassa, saattaa kestää vähän aikaa ennen kuin se tulee, mutta kyllä se sieltä vilahtaa tulla. Tuossa on paljon päällekkäisyyttä esimerkiksi. Jos mä sitten taas valin
päivän, niin sitten nyt mulla oli 20, sitten oli vähän joulukuuta, niin jos mulla on joku tietty päivä, minne mä haluan mennä, niin sitten se näyttää sen ää, tapahtumat. Ja nyt kun minä klikkaan tuota tapahtumaa, niin se näyttää listana. Ja nyt kun mulla oli päivä valittu, niin tämä näyttää vähän tyhmältä tämä lista, kun siinä oli se yksi tapahtuma, mikä äsken tuossa oli. Mutta se johtuu siitä, että mulla oli päivä valittuna. Sama homma, jos mä vien nämä Exceliin, tai klikkaan tuota iCallia, joka tarkoittaa kalenterikutsua, niin se valitsee vain sen yhden. Ja sen voit viedä sitten kalenteriin tai nähdä Excelin. Jos sä haluat korjata tämän tilanteen, klikkaat viikko tai klikkaat kuukausi, jolloin sä näet paljon enemmän. Eli nyt jos mä klikkaan tapahtumia, niin nyt se näyttääkin enemmän. Otetaan nyt joku semmoinen kuukausi, missä meillä on paljon tapahtumia. Tuolla on esimerkiksi kaiken näköistä kisaa ja koulutusta. Klikkaan tapahtumat, niin se näyttää nämä värit täällä. Eli nämä värithän täsmää näihin, niin kuin varmaan huomaatte. Eli nuo oranssit on koulutuksia ja vihreät on sitten kisoja. Nyt jos mä haluan tämän viedä CSV:nä Exceliin, niin se näyttää kaikki nämä 1, 2, 3, 4, 5, 6 tapahtumaa. Tai jos mä otan iCalin tästä, niin se vie kaikki nämä tapahtumat sitten Exceliin. Vaikka Outlookin kalenterin tai Google-kalenterin, mikä tahansa teillä on käytössä, ja se tallentaa kaikki ne. Eli kannattaa miettiä, millä tavalla te noita viette. Hyvä, otetaan kuukausi takaisin tonne. Klikkaamalla jotain tapahtumaa te näette sen kutsun. Joskus tietoa on vähemmän, joskus enemmän. Tässä tapauksessa ei tässä ei hirvittävästi ole tietoa, koska lisätietoja tulee lähempänä tapahtumaa. Klikkaamalla eskiä, tai painamalla näppäimissä eskiä tai klikkaamalla tuolla oikeassa launurkassa raksia, niin te pystytte sulkemaan nämä paneelit, jotka tähän aukeaa. Ja nyt jos mä haluan nähdä ahjosijaista, onko siitä enemmän, ei ole siitäkään tietoa, ja täällä oli nyt jo kutsulinkki, jolloin se hyppää sitten joko seuran sivuille tai Judoliiton sivuille, riippuen siitä, mitä sinne on määritelty. Suljetaanpa se. Katsotaan, jos löytyisikö meiltä otetaan vaikka vähän lähempää, jos meillä olisi olemassa esimerkiksi montaa judolle superviikonloppu, niin täältä löytyy nyt sitten jo judokisaan linkkikin, eli täällä on kutsulinkki, joka kertoo siitä liiton sivuilla, ja sitten kun me menemme judokisaan, niin se myöskin näyttää sen judokisan tiedot. Suljetaan taas tuo paneeli. Jos te haluatte nähdä kootusti tiettyjä asioita, eli mua nyt harmittaa se, että mä en tiedä, mun pitää selailla, että mitä noita vihreitä on, kuinka paljon niitä kisoja oikeasti on ja missä niitä on ripoteltuna pitkin syksyä tai tulevana vuonna, niin klikkaamalla tuosta kisa-näppäintä, niin se näyttää kaikki ne. Ja myöskin se näyttää samaan aikaan sen kutsun, tässä tapauksessa ne on Juroliiton kutsuja, varmaankin kaikki, kokeillaan tuosta vaikka Starttiklub Cup, niin se heittää todellakin judo.fiihin sen. Ja sitten jos sille on judokisa-linkit laitettu, asetettu tonne, niin se näyttää myöskin suoraan se judokisan. Nämä päivittyy koko aika, te voitte tuosta todennäköisesti nämä kaikki sarakkeet tulee täyteen, että siellä saatte sekä liiton että sitten judokisan kutsut, niin pääsette suoraan katsomaan niitä. Jos haluatte viedä nyt kaikki kilpailut Exceliin, niin klikkaamalla tuosta, niin te saatte ne vietyä Exceliin. Sama homma koulutuksille, noin. Tuossa se lähtee Exceliin, noin. Tallensi sinne. Tai muut tapahtumat, mitä tahansa ne onkaan. Täällä on pari dankoetta, löytyy treenejä. Treenejä tällä hetkellä ei vielä ole, mutta siellä on lisätietoa niistä. Eri leirit löytyy tuolta. Ja hyvä. Tämä oli oikeastaan pähkinäkuoressa se, mitä tuolla sivulla on ja mitkä ne toiminnallisuudet on. Mobiilisti tämä toimii hyvin samankaltaisesti. Osa näistä toiminnallisuuksista on hyvin vaikea kuvaruudulle toteuttaa, jonka takia se tässä tapauksessa esimerkiksi heittää nuo tapahtumat listana automaattisesti. Teidän täytyy erikseen klikata vielä kuukausi tai viikko näppäintä, jos te haluatte sen näyttävän järkevästi. Ja tämä johtuu siitä, että tämä on responsiivinen, tämä käyttöliittymä suunniteltu ja se ei pidä siitä, että tämä on liian ahdas. Yleisesti ottaen se yrittää ehdottaa, että no katsokaa sitten vaakana, ja sitten kun te katsotte vaakana, niin se näyttää paljon paremmin tuon sisällön. Eli tässä tapauksessa tämä kalenteri on ehdottomasti näppärämpi käyttää tälleen puhelimen vaaka-asennossa. Alright.
Siinäpä se. Laittakaa alueelle kysymyksiä ja parannusehdotuksia, jos haluatte jotakin parantaa ja kysyä niin me kehitämme lisää ja tapahtumia, uutisia, sisältöä tulee jatkossa lisää. Kiitos kaikille. Moro!